Naisten superpesiksen toinen välieräottelu Viinijärven urheilijoiden ja Jyväskylän Kiritterien välillä on päättynyt. Viinijärven pallokentällä pelatun ottelun vei nimensä kotijoukkue Viu. Jakso voitoin 1-0 ja Viu tasoitti otteluvoitot nyt 1-1. Haastattelussa kummankin joukkueen parhaana palkittu pelaaja kotijoukkueelta Inka Pietilä ja vierailijoilta Tiina Tolonen. No, minkälaisia mietteitä teillä on tästä illan ottelusta? Aloitetaan vierasjoukkueen Tiina Tolosesta. No ei varmaan hirveästi painokelpoista tekstiä tällä hetkellä mielessä ole, että sen verran huonoja oltiin tänään, että kyllä niin kuin pitää ruveta vähän peiliin katselemaan, että mitä parannetaan. Ja kyllä meidän pitää ulkona pelata siihen malliin, että ei anneta ilmaiseksi kaverille yhtään mitään, että pakotetaan heidät tekemään enemmän ensi pelissä itse. Ja sisällä taas palataan omalle tasolle, niin tulos on ehkä mahdollisesti parempi sitten lauantaina. No entäs Inka Pietilä? No tiukka vääntö oli. Hienosti taisteltiin loppuun asti ja parannettiin viime pelistä aika lailla. Ainakin ulkopelissä. Sisäpelissä vielä on aika paljon parannettavaa. Että ei tosiaankaan voi olla tyytyväisen, mutta hyvillä mielin kuitenkin. Tuolla ulkona aika karmea keli, vettä tulee taivaan täydeltä. Vaikeuttiko tämä iltapuhde tänne? No ei vaikeuttanut, että se on sama molemmille. Että kyllä siellä pitää pallot kiinni saada, vaikka vähän vettä sataa. Joo, no mä voin sanoa, että vähän oli pimmeitä. No, tuliko kotiyleisöltä tukea? No kyllä ne hienosti vaikeutti vastustajankin tekemistä ja kannustusta oli, että mukava pelata. Kummassa paikkakunnassa on parempi tunnelma, Jyväskylässä vai Viinijärvellä? Täällä. No kyllähän täällä oli hyvä tunnelma, että just semmoinen pudotuspelihenki, mikä pitää ollakin. Että kyllä niin kuin ehdottomasti tänne, täällä on tehty hyvää työtä ja täällä on niin kuin semmoinen meininki päällä tällä hetkellä. Kiitoksia.